Keskustelua. Sitten siirrytään vielä yhteen yleisökysymykseen, joka käsittelee varmaan puheenjohtajan seuraavan vuoden tärkeintä tematiikkaa, eli EU-vaaleja, ja kysymyksen tulee esittää Ville Vimpari. Joo, eli Vimpari Ville Porista. Miten te koette, että liitto tulisi toimii eurovaaleissa, eli kun ne on nyt tosiaan hollilla, ja sitten tavoitteena KNL eurovaaleihin, eli mitkä meidän tavoitteet olisi näkyä siinä eurovaaleissa? Ja konkretiaa, kiitos. Ja molemmilla 2 minuuttia aikaa vastata. Suski aloittaa. Kiitos. No, kun meillä Pohjanmaalla on tämä Pohjoisen Euroopan suuri energiaklusteri, niin on tietysti mieltä lämmittävää, että tämä asian tärkeys on havaittu myöskin KNL:ssä. Ja mun mielestä tämä on hirvittävän ajankohtainen ja polttava aihe, siis koko Suomen kannalta. Puhuttiin mistä politiikan sektorista tahansa, niin tämä on niin kuin hyvä, että KNL ottaa niin kuin ikään kuin ilmatilaherruutta myöskin näistä energiakysymyksistä. Ja siinä on tehty hienoa työtä. Tämä on vain yksi ajankohtainen teema, mikä meillä on esimerkiksi nyt. Ja tämä energiapolitiikka, mikä nyt on ollut vahvasti esillä, niin mun mielestä se on yksi luonnollinen asia, mitä voidaan jalostaa myös niihin eurovaaleihin, kun lähdetään. Ja toinen, mistä ollaan paljon puhuttu, on tämä liikasääntely ja se vapauden puute. Tämäkin liittyy hyvin olennaisesti Eurooppa-politiikkaan ja siihen, mistä KNL on kritisoinut EUta, siihen, että ylhäältä päin tulee määräykset ja sääntelyt ja lait, jotka rapauttaa sitä meidän kilpailukykyä ja liikkumatilaa, pitää huolta tästä suomalaisesta hyvinvoinnista ja talouskasvusta ja elinkeinoelämän kilpailukyvystä. Eli mun mielestä eväiksi niin kuin energiapolitiikka ja vapaus ja markkinatalouden puolustaminen, niin se antaa jo ihan hyvät lähtökohdat ensi kevättä varten. Antti on ihan oikeassa siinä, että tämä tulee olemaan seuraavan puheenjohtajan yksi tärkeimpiä teemoja. Ja tietysti politiikassa täytyy muistaa se, että täytyy myös pystyä reagoimaan sellaisiin ajankohtaisiin asioihin, jotka tulee pinnalle. Liitossa varmaan tämä eurovaalien laajempi valmistelu aloitetaan syksymällä, mutta mun mielestä tänä päivänä esimerkiksi tuossa seminaarissa on tullut ihan hyviä eväitä siihen, että miten me voitaisiin ottaa enemmän sitä Euroopan energiapolitiikkaa tai suomalaista energiapolitiikkaa haltuun. Et varmasti meidän tapahtumista ja työryhmätyöskentelystä löytyy sitten kannuksia siihen. Mutta se, että pitää pystyä myös reagoimaan niihin, mitkä on ajankohtaisia. Jos tulee jotain parempaa, niin siihenkin pitää pystyä tarttumaan. Kyllä, kiitos. Eurooppa on kriisissä, mitä Marttinen sanoo? Kyllä, Marttinen kaikenlaista siihenkin pystyy sanomaan. Ensinnäkin, jos puhutaan tuosta itse vaalien käytännön järjestelyistä, niin totta kai meidän tavoitteena on se, että meillä on loistavia nuoria ehdokkaita, joiden taakse tämä koko liitto sitoutuu, jotka saa meiltä työpanoksen, avun, kaiken mahdollisen tuen. Ja totta kai se tavoite on se, että me saadaan nuori meppi tuonne Euroopan parlamenttiin. Totta kai sen pitää olla se päätavoite meillä, kun me halutaan saada meidän jäseniä ja meidän kasvattajia tärkeille poliittisille paikoille. Sitten totta kai politiikan sektorilla, niin mistä on paljon myös itse puhunut, niin tämä energiapuoli, se, että meidän pitää päästä siitä ajattelusta irti, että tämä valtioiden harjoittama tukipolitiikka energiamuodoille, niin se on tullut täysin tiensä päähän. Se on sekoittanut eurooppalaiset sähkömarkkinat ja se on, sanotaan, niin kuin tulee aiheuttaa mielettömät kustannukset eurooppalaisille ja myös suomalaisille veronmaksajille. Eurooppa-politiikka, ympäristöpolitiikan kritisointi, se päästökauppa-asiat, meidän pitää saada koko EUn kilpailukyky kuntoon, jotta tänne saadaan investointeja, jotta me saadaan työtä myös tänne Suomeen, ja ne on mielettömän tärkeitä. Jos muistatte tämän rikkidirektiivipäätöksen ja sen keskustelun, niin siitä ei hirveän pitkä aikaa mennyt sen jälkeen, kun Raumalla UPM ilmoitti, että yksi paperikone menee kiinni. 800 työpaikkaa ja välillisesti se vaikutus on vielä isompi. Ja se oli aika selvä osoitus siitä, että miten metsäteollisuus suhtautuu siihen, että heille tulee lisävelvoitteita. Meidän pitää tuoda nämä asiat esille. Ja totta kai
vapaakaupan korostaminen, vapaakauppasopimus USAn kanssa, siitä ei nyt aivan hirveästi ole puhuttu. Pääministeri Katainen taas kyllä todeta jossain sen, että se on, niin hänkin on, juu, kyllä Jyrkikin on sen todennut, että se on ihan hyvä juttu. Ja se, että meidän pitää vahvistaa sisämarkkinoita. Ja se myös, mistä mä puhun aikaisemmin, että meidän pitää olla kriittisiä tätä kehityskohtaan, ja meidän pitää olla todella Suomessa se poliittinen taho, joka ottaa sen spektrin haltuun ja näyttää ja osoittaa, että mitkä on niitä EUn epäkohtia ja mitä me halutaan, että lähdetään muuttamaan. Aiotteko itse olla ehdolla, jos osaatte vaihtaa puheenjohtajia? Kiitoksia. Tämä kysymys voi ottaa sitten vaikka lopussa. Vai no, haluatteko vastata tähän? Voitte vastata vaikka tähän molemmat, että kiinnostaako ehdokkuus mahdollisesti? Totta kai ehdokkuus kiinnostaa, mutta toinen kysymys on se, että jos tulee valituksi tämmöiseen tehtävään, mikä vaatii mun täyden sitoutumisen, niin 4 kuukauden kokoaikainen kampanjateko ympäri Suomea on täysin mahdoton. Ja sen takia en usko, että istuvana KN:n puheenjohtajana olisin eurovaaleissa ehdokkaana. Ja tähän vielä ihan kaikille tiedoksi, että siitä on aika pitkä aika kulunut, koska viimeksi istuva liiton puheenjohtaja olisi ollut, ei koskaan, liiton istuva puheenjohtaja ei ole koskaan ollut eurovaaliehdokkaana, vaan hänen tehtävä on nimenomaan viedä koko laivaa eteenpäin, tukea niitä ehdokkaita, jotta ne pärjää niissä vaaleissa. Ja mä kokisin, että jos mä lähtisin ehdokkaaksi ja en hoitaisi tehtävääni pyyteettä ja siten niin kuin te sen valtakirjan mulle olisitte sitten antaneet, niin mä kokisin, että mä olisin pettänyt teidän luottamuksen. Ja sen takia minä preferoin Kokoomuksen Nuorten liiton puheenjohtajan tehtävän sen ehdokkuuden edelle. Susanna. Ja lyhyesti. Kyllä, olen käytettävissä tähän tehtävään eli ehdokkuuteen, mikäli niin kutsutaan. Mutta se, että minkä takia, niin se johtuu ensinnäkin niistä luottamustehtävistä, jotka on tällä hetkellä tosia. Ja merkittävin niistä on tämä Pohjanmaan puheenjohtajuus. Jos on poliittisessa puheenjohtajan tehtävässä Pohjanmaalla, niin silloin varmasti edellytetään, että on myös käytettävissä tämmöisiin vaaleihin, mitkä eurovaalit on. Ja se mikä tilanne tulee olemaan syksyllä, on sitten aivan eri. Ja kyllä tämän kevään mittaan, niin mun mielestä ei ole mitään sen luonnollisempaa tapaa kiertää paikallisyhdistyksiä kuin vaalit. Ja sen kyllä kaikkien on syytä tietää, nimittäin jos ei meillä ole mitään poliittista agendaa, niin harvemminhan niitä tapahtumiakaan tulee sitten järjestettyä siellä piiri- ja paikallistasolla. Ja mun mielestä vaalit on kaikista paras väline siihen, että voidaan tehdä sitä politiikkaa ja niitä poliittisia tapahtumia myös paikallistasolla. Ensimmäisenä Matiakselle täältä näin. Tämä Euroopan unionin keskustelu on ollut tällä viikolla aika paljon tapetilla ja tässä tuli vielä viimeisiä galluppeja ja osittain perussuomalaisten puolueeseen suunnattuja kyselyjä heidän jäsenistölle, jossa he tuumasivat, että kokoomuksen kanssa olisi epämiellyttävintä olla samassa hallituksessa ja tietysti kaikki voi vetää johtopäätökset. Varmasti EU-politiikka on yksi tällainen asia, mikä tuottaa hankausta. Miten Matias Marttinen KNL:n puheenjohtajana hoitaisi niin, että perussuomalaiset joutuisi vähän justeeraamaan EU-politiikkaa vai pitäisikö kokoomuksen justeerata ja miten? Niin kanssa on kuitenkin helpompaa lähteä liikkeelle siitä, että hoidetaan ensin oma kotipesä kuntoon, niin kun mennään huutelemaan sinne naapurin tontille. Vai mä en tiedä, toimiko teillä Mäntyharjussa asiat eri tavalla niin kuin meillä täällä muualla Suomessa, mutta näin mä nyt itse kuitenkin kuvittelisin. Kun on käyty keskustelua Euroopan unionista ja sen tulevaisuudesta, niin mä olen todennut useaseen otteeseen, muun muassa Uudenmaan paneelissa viimeksi sen, että mä oon aina ollut vankka Euroopan unionin kannattaja. Ja mä oon aina uskonut siihen, että se on ollut kuitenkin pohjimmiltaan hyvä ratkaisu, että EU on syntynyt. Ja se on tuonut valtavasti hyvää meille. Etenkin sisämarkkinat on aivan mahtava yhtälö ollut. Meidän pitäisi saada vapaakauppaa edistetty, meidän pitäisi saada sisämarkkinoita kehitetty entisestään ja viety niitä asioita eteenpäin. Mutta samalla mä oon kritisoinut voimakkaasti sitä, että EU on pyrkinyt laajentamaan toimintaansa yhä useammille toimialueille. Me tänään puhuttiin tuolla seminaarispäivällä siitä, että miten Euroopassa tuetaan voimakkaasti energiatuotantoa. Se on johtanut siihen, että Euroopassa kivihiilen käyttö lisääntyy, joka taas sitten
lisää siitä johtuvia sitten terveyshaittoja ja toisaalta taas sitten se, että valtavasti rahaa, siis 10 miljardia käytetään rahaa siihen, että me tuetaan sitä, että tuolla jossain merellä pyörii muutama tuulimylly. Eli tavallaan niin kuin EU on lähtenyt suhaamaan semmoiselle alueelle, missä sen ei missään nimessä pitäisi toimia. Ja jotta meidän markkinat toimisi järkevästi, niin niihin pitäisi puuttua mahdollisimman vähän. Ja toisaalta niin mä oon myös sanonut sen ääneen, että vaikka mä oon aina ollut eurovankka kannattaja, ainakin tähän asti, niin mä oon myös sanonut sen ihan ääneen, että se päivä tulee vielä aika pian, kun meidän pitää ruveta Suomessa miettimään, että onko tämä jatkuva tukipakettien luominen ja tämmöisen tietyn tyyppisen, miten sen nyt voisi niin kuin sanoa, tavallaan niin kuin mielikuvan ja semmoisen niin kuin ylläpitäminen niin kuin mitenkään mahdollista. Koska jossain vaiheessa tulee se mitta vastaan, että meidän pitää todeta, että nyt meidän pitää saada itse nämä asiat hoidettua. Ja sitä kautta niin näkisin kyllä, että kyllä niin kuin kokoomuksen pitäisi tässä lähteä niin kuin ottamaan järkevämpää linjaa siinä suhteessa. Ja niin vaikuttaisin kyllä voimakkaasti siihen. Kävisin kriittistä keskustelua siitä asiasta, että mitä EU:ssa pitäisi kehittää, ja nostaisin voimakkaasti esille niitä asioita, mitkä on niitä EUn onnistumisen tarinoita, oikeasti niitä hienoja juttuja, missä meidän pitää olla iloisia ja ylpeitä. Ja mä luulen, että niin kuin tätä kautta me päästään kyllä lähemmäs perussuomalaisia. Toki se voi silti olla, että se ei riitä, mutta ainakin meidän pitää lähteä niin kuin järkevöittämään meidän EU-politiikkaa, ja sitten katsotaan, että riittääkö se. EU-politiikka on varmasti seuraavan puheenjohtajan yksi keskeisimpiä tematiikkoja ensi vuodelle. Sitten Susanna. Eli jos nyt sitten vielä vastaan kysymykseen siihen, että mitä niin kuin puolueen pitäisi todella tehdä, niin kyllä mä näen, että se päivä on koittanut jo, milloin meidän pitää päättää, että missä se raja menee tämmöiseen venkslaamiseen, mitä Eurooppa-politiikassa tehdään. Matias niitä asioita aika hyvin listaskin, enkä nyt lähde kiteyttämään näitä talous- ja finanssikriisin syntysijoja, mutta se, mikä niin kuin keskeisesti liittyy siihen, on tämä meidän yhteisvaluutta. Se on tuonut paljon hyvää Suomelle, se on tuonut paljon hyvää eurooppalaisille sisämarkkinoille, suomalaiselle kilpailukyvylle. Se auttaa pitää korkotason matalana niin, että meidän eläminen on ylipäätään mahdollista täällä Suomessa. Että kyllä nämä plussat on kaiken kaikkiaan suurempia kuin mitä miinukset, mutta se, että se peli pitää viheltää poikki, että se ei mun mielestä käy enää, että kun on jo kerran taattu ja lainattu, niin se on osoittanut, että se ei ole toimiva ratkaisu. Nämä Euroopan ongelmat on taloudellisesti hyvin erilaisia näiden maiden välillä, mitkä rämpii kriiseissä, ja niihin ei myöskään käy samat lääkkeet. Eli ei ole mitään yhtä konstia, millä tätä Euroopan kriisiä voidaan ratkaista. Myöskään ei ole poliittista mandaattia siihen, että pystyttäisiin sukkelasti ratkaisemaan Euroopan tasolla siitä syystä, että raha- ja finanssipolitiikkaa tehdään eri tasoilla. Ensimmäistä tehdään eurotasolla ja jälkimmäistä tehdään kansallisella tasolla. Ja sen takia mun mielestä Suomella täytyy olla niin kuin kansallinen linja siinä, että mikä täällä, onko liittovaltiokehitys vai onko väljempi yhteistyö kuitenkin meille parempi ratkaisu. Ja mä oon ilahtunut siitä, että perussuomalaiset puolueena on niin kuin havainnut myös näitä epäkohtia, mitä Eurooppa-politiikkaan tai EU:hun liittyy. Ja mun mielestä on hienoa, että tästä voidaan käydä myös puolueiden välillä keskustelua. Erinomaista, joo. Toivotaan tosiaan, että KNL on ensi vuonna yksi ahkerimpia Eurooppa-keskusteluita, koska KNL on silloin 90-luvun puolivälissä ollut tämä aloitteellisin ja ahkerin Eurooppa-keskustelija, ja tätä myöskään tervettä EU-kritiikkiä ei saa ulkoistaa pelkästään perussuomalaisille, vaan se tietysti kuuluu myös sitten kokoomuksen nuortaliitolle, niin kuin perinteisesti on kuulunutkin.